No, löysä kämmikuppi. Kerkkee tappelukamille hämähän. Vai sinä? Hevosen tappajan kanssa. Runtta ennen kuin hämä. Runtta ennen kuin hämääkin verkot kasvaa. Vaan minä sen ruppen yksien lävisperkki sen hotsuipäältä tappelemaan. Vaan tässä se on kuule semmonen mies, joka nostaa mujusen, niin... Konga, onks sille kaikki? Pillaantumasta. Vai tämä se on se kiveen pyörittäjä, josta Talvivaarassakin puhutaan. Täältä ohi, Merja. Merja, tänne. Vaan eipä vaan puhutakaan. Että vasikan karsinassa kasvanut poika. Sanos, Moilanen. Sanos! Vaan et tuota haitankorreista itsekään.